Osakeyhtiö Konela toimii Suomessa neuvostoliittolaisten autojen maahantuojana. Se on toiminut jo monia vuosia ja kasvanut erääksi alansa suurimmaksi liikeyritykseksi Suomessa. Tärkeä sija Konelan toiminnassa on uusien autojen kunnostuksella. Päivittäin pystytään täällä valmistamaan myyntikuntoon 50 autoa, jotka testataan tarkoin ennen myyntiin lähettämistä. Suuren liikeyrityksen sydän on sen pääkonttori, josta on jatkuva yhteys Konelan tiheään myyntiverkostoon. Konela, hyvää huomenta. Pieni hetki, olkaa hyvä. Sisämaan auto Jyväskylässä on yksi lähes 40 liikkeestä, jotka hoitavat maaseutukeskuksissa Konelan edustamien moottoriajoneuvojen myynnin. Sisämaan auto tarvitsee tällä kerralla lisää 10 autoa ja tilaus lähtee matkaan samana päivänä. Konelan ajanmukainen huoltokorjaamo tarjoaa nopeata ja huolellista palvelua. Täällä huolletaan päivittäin parisenkymmentä autoa, mutta tehdään täällä paljon vaativampiakin töitä. Konelan korjaamossa on 96 autopaikkaa ja yhdessä piiriedustajiensa korjaamoiden kanssa pystyy neuvostoliittolaisten autojen huoltoverkosto Suomessa ottamaan samanaikaisesti vastaan yli 1000 huollon tai korjauksen tarpeessa olevaa autoa.
Auton myynnin ja huollon tärkeimpiä edellytyksiä on riittävä varaosahuolto. Varaosia saa Konelan omasta myymälästä, mutta suurimmat kaupat tehdään keskusvaraston Uumenissa. Tänne saapuvat lähetykset tehtailta. Varaston tilavuus on 22 000 kuutiometriä ja hyllyjä on yhteensä 18 kilometriä. Täältä käsin jälleenmyyjät ja varaosahuoltopisteet, joita Konelalla on Suomessa yli 400, täydentävät omat varaosavarastonsa. Kartalla näkyvien piiriedustajien lisäksi myyvät Konelan edustamien moottoriajoneuvojen osia lukuisat alimyyjät ja bensiiniasemat. KK-auto Kouvolassa tarvitsee varastonsa täydennystä ja tilaus toimitetaan välittömästi. Konelan keskusvarasto huoltaa myös läntisten naapurimaiden varaosatarpeet. Konelan avarissa suojissa Lauttasaaressa sijaitsee myös henkilökunnan ruokala, joka on osa laajasta sosiaalihuollosta. Vahinkoja sattuu joskus, mutta suuressa korjaamossa annetaan asiantuntevaa apua pahempiinkin pulmiin. Vuoden aikana pystyvät Konelan ja sen piiriedustajien huoltopisteet korjaamaan lähes 150 000 autoa, ja kapasiteettia kohotetaan sitä mukaan, kun Konelan edustamien moottoriajoneuvojen kanta maassa kasvaa. Konelan maalaamo on Suomen ajanmukaisimpia ja se pystyy päivittäin maalaamaan uudelleen 32 autoa. Pääjohtajan huoneesta lähtevät langat Rovaniemeäkin pidemmälle. Yhteyksiä Neuvostoliiton autoteollisuuteen pidetään yllä ennen kaikkea yleisliittolaisen yhdistyksen Avtoexportin välityksellä, mutta hyvät yhteydet ovat myöskin suoraan tehtaisiin. 11 kaupungista toimitetaan Suomeen Konelan kautta autoja, traktoreita, moottoripyöriä sekä niiden varaosia. Moskovassa sijaitsee Avtoexportin rinnalla Suomessa laajalti tunnettuja Moskvich-henkilöautoja valmistava tehdas. Konelassa ei yksistään kunnosteta ja korjata, vaan suoritetaan myös tuotannollista toimintaa. Tässä toteutuu kansainvälinen yhteistyö käytännössä, sillä neuvostoliittolaisiin autoihin asennetaan englantilaiset dieselmoottorit Suomessa. Mainittakoon myös, että esimerkiksi Volga-autot saapuvat Suomeen 2 perusmallina, mutta toimitetaan ostajille 8 eri muunnelmana. Arkisen aherruksen keskeyttää silloin tällöin erikoistapahtuma, joka aiheuttaa lisäsuunnitelmia, mainoskampanjaa ja vaativia esivalmisteluja.
uusimman automallin ensimmäinen kappale maan ensimmäiselle naiselle. Myymälöitä on enemmän kuin piiriedustajia. Yksistään Helsingissä on Konelalla ja oma-autolla 7 myyntipaikkaa ja Suomessa toimii kaikkiaan lähes 100 Konelan edustamien tuotteiden myyntipistettä. Työpäivä on päättynyt, mutta kaikki eivät kiirehdi heti kotiin. Nykyaikainen tekniikka vaatii jatkuvaa opiskelua ja lisätietoja saadaan huoltokorjaamon luentosalissa talon 4. kerroksessa.